No niin, here we are. Back in business. Eli joo, tää on video tänne mun second channelille. Ja joo, tänään me tullaan puhumaan tästä mun modpackista, jonka hyvin monet teistä varmaan tietää, eli Fresh Adventuresesta. Ja semmonen hauska asia siinä, että alunperinhan tää modpack, mikä itse Fresh Adventures, tai siis se modpack niin ei ole mun tekemä. Tää on recreation yhdestä vanhasta modpackista, joka on nimeltään Better Minecraft Plus. Tää koko tarina siitä, että minkä takia mä lähdin remakeaan Better Minecraft Plusaa, alkoi niinku yli vuosi sitten. Mä huomasin, että se modpack on poistunut kurssiforkista. Se ei ole enää ladattavissa. Ja mä halusin pelata sitä. Sitten mä lähdin Lunapixelista tulisin Discordiin kysymään, että mihin se modpack hävinnyt, ja sanoi, että toiminta on lopetettu. Ja sitten mä olin silleen, että no, mä teen se itse. Ja mä lähdin tekemään yhtä Minecraftin tunnetuimpia modpackia täysin tyhjästä uudelleen. Ja joo. Mä en tiedä minkä takia mä lähdin tekemään sitä. Mä olisin saanut todennäköisesti sen niitä modpack-failia aika helposti niiltä vaan itselleni. Mutta mä en tehnyt sitä. Mä halusin tehdä se itse. Ja sit mä pitkään rupesin tekemään sitä. Ja vaikka mä lopetin videoiden tekemisen YouTubeen, niin mä jatkoin edelleen Fresh Adventuresin tekemistä. Ja syy sille on se, että mä halusin tehdä siitä mahdollisimman lähellä sitä alkuperäistä Better Minecraft Plusaa. Ja tää on nyt se, mihin mä oon päässyt siinä. Tämä, mitä mä tällä hetkellä pelaan. Ja tää on rehellisesti niin lähellä Better Minecraft Plusaa kuin mitä ikinä kukaan pystyy pääsemään enää. Koska mä uskon, että kukaan ei lähde tätä tarkemmin tekemään. Ja tosiaan, miten mä oon tämän kaiken tehnyt, niin on tosiaan silleen, että mulla on Better Minecraft Plusasta. Mulla on itellä yksi video olemassa. Itse asiassa 2 videota, mutta toinen on vähän huono, siitä ei saa mitään irti oikeastaan. Ja sitten on yhdeltä toiselta tubettajalta nimeltä Myst Boosting Noobon 2. Eikä itse asiassa 3 päivää Minecraft-videota siitä, jotka on ollut mun tosiaan hyödyllisiä tässä. Että joo, siinä onkin sitä ainoat videot, minkä pohjalta mä oon tämän modpackin kasannut, ja tätä on yli vuoden updateannut, ja nyt mä oon päässyt siihen pisteeseen, että tää on niin hyvä kuin mä tuun tekemään, ja todennäköisesti Fresh Adventuresia en tuu enää updateamaan. Et joo. Niin. Ei siinä silleen sen kummempaa. Ja niin, on kans huvittavaa, että kuinka paljon mä oon kehittynyt tässä modpackin tekemisessä. Sehän ei oo vaan silleen, että mä oon kopioinut modpackin se, mitä mä oon tehnyt. Tässä on oikeesti ollut iso homma saada tää kasaan, kun jos miettii sitä ensimmäistä versiota, niin aivan umpisurkea roskahan se oli. Ei siinä ollut ei siinä ollut mitään. Nyt, ja tämä versio nykyään, mitä mä teen, niin mitä mä nyt pelaan, niin tää on aika lailla täysin Better Minecraft Plus. Ja niin. Vuosia mä oon tätä tehnyt, ja mä halusin vaan pelata Better Minecraft Plussa. Huvittavaa, että se on oikeesti vaan se, että halusin pelata sitä, ja mä päätin, että mä teen sen itse. Ja se, että mä voisin tehdä tästä modpackista myös teoriassa semmosen, että tää olisi vähän enemmän erilainen Better Minecraft Plusasta, mutta mä en halua, ja syy siihen oikeastaan se, että mä oon yrittänyt tehdä tässä jotain uniikia, vähän erilainen Better Minecraft Plus. Mä oon tajunnut, että miksi Better Minecraft Plus on jo valmiiksi niin hyvä kuin mitä tästä saa, että mä en saa
parempaa modpackia en saa tästä. Et niin. Miksi tehdä valmiiksi hyvästä modpackista jotain muuta? Et joo, ei tässä. Tää oli vaan tämmönen perusvideo, missä mä en tiedä miksi mä halusin vaan vähän jäppää kameran mikkiin ja joo. Semmonen asia kanssa, että jos mä nyt tuun joskus vielä tekemään videoita nettiin, niin Jalnyr-kanavalla mä en niitä tee. Nyt mä tuun todennäköisesti mun Second Channelille vaan tekee jotain tämmösiä jäppäysvideoita vaan ehkä lisää, en tiedä. Saatan tehdä, tai saatan olla tekemättä. Mut joo. Muistakaa muuten kans käydä pelaamassa tätä mun modpackia. Siihen löytyy linkki tuolta deskistä, että miten te pääsette pelaamaan tätä. Ja myös mun kanavalta ohje, että kuinka tän voi ladata. Et joo. Tää on nyt. Pysyy varmaan tämmösenä, että sillä tavalla voisin updateaakin tätä modpackia vielä. Miksi tekis? Tää on jo tarpeeksi. Ja joo. Ei mulla muuta. Ja tää oli tämmönen, en tiedä, huvitti vaan vähän puhua mikkiin, joo, se on morjens.